Hyvää huomenta. Aamun viestit Kreikasta kertovat siitä, että maa ei mitä ilmeisimmin pysty lyhentämään tai maksamaan tukimiljardejaan, ainakaan siinä aikataulussa, kun on ajateltu. Ja Aamulehden etusivu tänään. Suomea voi odottaa miljarditakaus Irlannille. Studiossa perussuomalaisten puheenjohtaja, europarlamentin jäsen Timo Soini. Huomenta, tervetuloa. Oikein hyvää huomenta. Miten, kiitos. Miten kommentoitte? Niin, tuliko tämä yllätyksenä? Ei tullut. Jo silloin, kun Kreikka ajautui tähän tilanteeseen, niin tiedettiin, että ei Kreikka pysty maksamaan lainojaan takaisin. Irlanti putoaa nyt samaan kuoppaan. Ei ihan yhtä syvälle alkuun, mutta kuitenkin ei tästä selvitä ilman ulkopuolista väliintuloa. Mutta tämä Irlanninkin tilanne, niin otan hieman etäisyyttä. Kun EU:n perustuslaki hyväksyttiin, sanottiin, että tulee töitä, jobs, olin siellä paikan päällä. Läntisen maailman suurin aivopesuprosessi. Ja missä nyt ollaan? Valehdeltiin silloin, valheen jäljet on tässä. Onko Irlannin tukemiselle, jos nyt tällä viikolla se todella tulee tapahtumaan, mutta onko sille vaihtoehtoa? Kreikka oli pakko tukea, että se pysyy pystyssä. Ei, Kreikka pitäisi heittää rahaliitosta ulos.